8,3. Seuraavaksi sitten naisten 100 metriä. Pia Roslund, hienoinen ennakkosuosikki. Sitten seuraavalta radalta Lina Grinchikaite, hän tulee Liettuasta. Annu Kangasaho on juossut tällä kaudella 12.60. Tulee järjestävästä seurasta Jyväskylän kenttäurheilijoista. Kiitta Eglite on juossut tällä kaudella 12.57. Latvia. Ennakkosuosikki Pia Roslund ei saa aivan parasta mahdollista lähtöä. Linda Grinchikaite lähtee kaikkein kiivaimmin liikkeelle. Nyt alkaa Roslund nousta, mutta Grinchikaite ottaa tässä voiton. Roslund toisena ja sitten Kangasaho Eglite yhtä aikaa maalissa. Lina Grinchikaiten voittoaika 12.08. Se on hänen kauden parhaansa. Pia Roslund jäi lähdössä niin paljon, että ei pystynyt enää loppumatkalla sitten sitä tappiota kiinni ottamaan. Kuitenkin toinen. Sitten miesten 100 metriä. Sandis Sabajevs, Latvia, tällä kaudella 11.19. Rami Jokinen, Suomi ja HKV, 11.11. Hienoinen suosikki. Vitalis Simans, Latvia, tällä kaudella 11.5. Ja Janne Pasanen, Suomi ja Puumala Viri, 11.19. Tasainen ryhmä. Jokinen saa radalta 2 kohtalaisen lähdön, ei täysosuma lähtö, hän kiihdyttää hyvin, mutta Sabajevs tulee sieltä sisältä kovasti ja Baltian maat ovat ottamassa tässäkin voiton kyllä, aivan selvää voittoon tulee sieltä Sabajevs, suomalaiset iskevät sitten siihen väliin, Sabajevs juoksee alle 11.10.88 ja se on miehen oma ennätys. Miesten keihässä heittovuorossa on lohtaja Veikkojen Tero Ojala. Hän heitti vuosi sitten vielä 15-vuotiaiden sarjassa ja oli tuolloin SM-kisoissa 4. Nyt 700-grammainen keihäs lentää 65.38. Ojala sijoittuu tällä tuloksella kilpailun 2. Anssi Koivumäki sijoittui alkukesästä koululaisten MM-kisoissa 2. Viime kesänä hän oli 4. alle 18-vuotiaiden SM-kisoissa, mutta tänä kesänä on hallinnut tätä ikäluokkaa. Voittoheitto kantaa 71.73. Koivumäen ennätys on 75.37. Näin Koivumäki ja Ojala toivat pisteet Suomeen 8-3. Tämän päivän kilpailussa vajat 72 metriä. Oletko tyytyväinen siihen? No ei oikein asentanut lähtenyt mitään heitossa keessä. Ja muuten niin nuutunut olo. En ole ikinä oikein tykännyt heittää tämmöisessä kuumassa kelissä. No millaiset noi tuuliolot olivat tänään? No aika suotuiset pikkumyötäinen oli, että olisi pitänyt heittää tämmöisessä kelissä pitkin, että muuten ei oikein onnistunut sitten tämä. Kuinka olet valinnut juuri keihääheiton lajiksesi? No sen huomasi tuolla nappulasarjoissa, kun kävi niitä kolmiotteluita ja se 3. laji pallo, niin siitä saa aina eniten pisteitä ja sitten päätin, että ruvetaan keihästä heittämään, kun tuli niitä sen verran ikää, että tuli pallo vaihtui keihään sitten väliin, niin siitä se lähti, että nyt on joku 5-6 vuotta heitellyt. No koululaisten MM-kisoissa toinen sija, millaiset kekkerit ne oikein olivat? No ne nyt oli sille, että tulokseen oli siellä tyytyväinen, se oli 75 ja rapiat semmonen, että ja olihan se silleen, että siellä oli kyllä tosissaan hyvät olosuhteet sielläkin ja muuten minä olisin sanonut, että sitä nyt erityisesti juhlittu, siellä oli kovempiakin suoritus siinä, just Miina Kenttä kävi ja se otti sieltä kultaa seiväshypyssä naisissa just. Kyllähän se mukava fiilis oli siinä. Alle 18-vuotiaita naiset heittävät 600-grammaista keihästä. Viimevuotinen tämä ikäluokan Suomen mestari, Parkanon urheilijoiden Pauliina Paunu, oli maaottelussakin omaa luokkaansa. Hän voitti toiset metrikaupalla. Paras heitto kantoi 47.13. Sitten naisten 400 metriä. Maria-Liisa ja Harri Kirvesniemen tytär Elisa sisimmällä radalla.
Inga Jurgele, ehkä hänen pahin vastustajansa. Hän tulee Latviasta. Sitten Paula Menonen, Tampereen Pyrinön juoksijoita. Ja ulemmalla radalla Ernesta Remetsaitte, Liettua. Naisten 400 metriä matkalla ja juoksijat ovat toisen polven urheilija Elisa Kirvesniemi. Sieltä sisältä hän aloittaakin mainiosti, juoksee heti Inga Jurgelen kiinni. Sitten toinen Suomen edustaja Paula Menonen, joka on juossut tällä kaudella 300 metriä aikaan 41.32. Ernesta Remetsaitte on toinen Baltian maiden edustaja siellä uloina ja Remetsaitte on juossut tilastojan 58.2. Elisa Kirvesniemi tällä kaudella juossut 57.81 ja juoksee nyt erittäin tyylikkäästi ja johtaa kilpailua tultaessa loppusuoralle. Toisena sieltä ulkoa tuleva Remetsaitte. Tämän matkan Suomen ennätys on kovaa 54.94. Sonja Finellin nimessä. Kirvesniemi johtaa edelleenkin ja taitaa voittaa tämän kilpailun. Kyllä, Elisa Kirvesniemi on ykkönen, Menonen jää tässä viimeiseksi ja Kirvesniemen voittoaika on niin kova 57,5 vaiheella, joten se merkitsee sitä, että tässä syntyi hänen uusi kauden parhaansa. No niin, Elisa, sinne 57,5 tietämiin, millainen oli juoksu? Oli kyllä tosi helpotuntinen ja hyvä oli. Joko olet päättänyt, että onko se hiihto vai yleisurheilu? No ei ole nyt niinku silleen hiihtoakaan ainakaan kokonaan viettänyt pois, mutta ehkä se vähän tähän yleisurheilupuolelle on kallistua sitten. Ja olisiko se juuri tämä 400 metriä aika ainakin oli hyvin lupaava? No ehkä nyt on ottelu niinku siinä, että kun ei ole vielä mitään silleen yhtä lajia niinku valinnut, niin se on oikeastaan niinku, että tekee vähän kaiken näköistä. Vuorossa miesten 400, Suomen ennätys Sauli Paalmanin 47,53. Sisältä lähtee Sari Renkko, Liettua. Sitten suursuosikki Antti Toivonen, Suomi ja Turun Urheiluliitto. Linas Rutkauskas, Liettua. Ja uloimmalta radalta toinen suomalainen Antti Vainionpää, Raahen Vesa. Miesten 400 metrin juoksuun sisimmältä radalta lähtee Dimitri Tsadirenko, Liettua. Sitten Antti Toivonen, joka on täällä kotioloissa ollut aivan ylivoimainen, edustaa Turun Urheiluliittoa. 49.08 on Antin ennätys. Linas Rutkauskas, Liettua, seuraavalla radalla ja uloimpana Antti Vainionpää. Ja suomalaiskaksikko on selvästi ottamassa tässä kaksoisvoiton takakaarteessa. Vainionpää ja Toivonen hallitsevat kilpailua. Toivonen on ajanut jo Vainionpääkin kiinni ja kiertyy sieltä loppusuoralle selvässä johdossa. Kaksoisvoitto tulossa miesten 400 metrillä ja kotimaassa aivan ylivoimainen tyyppi Antti Toivonen juoksee tässäkin aivan ylivoimaiseen voittoon. Ja aika on todella hyvä. 48-60 suurin piirtein niille nurkille. Eli Antti Toivonen juoksee tässä joka tapauksessa oman ennätyksensä. Myös Vainionpää tänään hyvä. Siis kaksosvoitto Suomeen. Komea juoksu. Niin oli oikein hyvä juoksu. Oma ennätys syntyi. Joo, lähes vuosakkaan tippui. Mikä viehättää tässä 400 metrissä? No rankka matkahan se on, mutta jonkun sitäkin pitää juosta. Olet ollut täällä kotimaassa aika lailla ylivoimainen omassa ikäluokassasi. Miksi niin? Jaa, kovaa on harjoiteltu. Ja millaiset tavoitteet sinulla tästä eteenpäin tänä kesänä ja sitten vähän pidemmälle ovat? No parantaa ennätyksiä ja sitä kautta sitten. Entäs joko siellä välkkyvät jotkut arvokisatkin edessä? No se olisi seuraava vuosi, ja tänä vuonna ei ole arvokisoja enää. Viime vuoden 15-vuotiaiden Suomen mestari, Paimion urheilijoiden Tiina Haapanen, on hypännyt tällä kaudella jo 178. Nyt Haapanen ylittää komeasti ensimmäisellään 176. Myös toinen suomalainen Maria Holm oli hyvässä vireessä, toinen sija omalla ennätyksellä 174. Tiina Haapanen korotti riman 180 omaan ennätyskorkeuteen. Suomen ennätys on Katja Kilven 190. Tällä kertaa 180 oli vielä Haapaselle liikaa.
Miesten korkeushypystä kehkeytyi tasainen kilpailu. Latvian Karlis Vandelmans ylittää 2.02 toisella yrityksellään ja se muodostui ratkaisevaksi ylitykseksi. Jussi Viita oli hypännyt ennen maaottelua 2.04. Nyt Viita pääsee kolmannellaan 2.02, mutta koska latvialainen meni saman korkeuden yli toisella yrityksellä, jäi Viita kilpailussa kakkoseksi. Mauri Kaattari, toinen suomalaisedustaja, jäi jäännöspisteelle jäätyään vaatimattomaan 190. Pisteet Baltiaan 7-4. Näin ovat naisten 800 metrin juoksijat liikkeellä. Siis kyseessähän on 16- ja 17-vuotiaita nuoria naisia. Siellä Ekaterina Zaitseva on ottamassa kärkipaikan. Hän on virolaisjuoksija, joka on ollut kaikkein nopein tästä joukosta ennen tätä maaottelua. Toinen Baltian edustaja on Latvian Linda Felberga. Suomen edustajat ovat Milla Kasurinen. Hän on kenttäurheilijat 58 seuran jäseniä ja sitten toinen suomalainen Anniina Walling. Polvijärven urheilijat on hänen seuransa siviilioloissa, mutta nyt hän edustaa Suomea. Siinä on Baltian maiden edustajilla kaksoisjohto ja suomalaiset seuraavat siellä tuntumassa. Ja edelleenkin kärkipaikkaa pitää Zaitseva ja suomalaisista on Milla Kasurinen kolmantena. Sen sijaan Anniina Wallingilla on pikkuisen vaikeuksia. 1.05 oli kierroksen väliaika. Alle 20 tuskin tässä mennään. Ekaterina Zaitseva on alle 20 kerran pystynyt juoksemaan. Wallingilla selvästi edelleen vaikeuksia. Zaitseva kärjessä. Sitten Kasurinen on tunkeutunut Felbergan edelle. Ja Walling selvästi nyt viimeisenä muutaman askeleen jo Felbergan takana. Tullaan viimeiseen kaarteeseen ja Zaitseva vetää edelleen, mutta Kasurinen on siinä aika lailla herkän näköisenä tuntumassa ja aloittanee kohta kirinsä ja yrittää ohittaa Ekaterina Zaitsevan. Siltä näyttää, Kasurinen nousee rinnalle ja pyrkii Zaitsevan ohi. Siellä taustalla Walling myöskin pyrkii haastamaan vielä Felbergan. Tasainen juoksu tulee, rintarinnan tullaan kohti maalia. Zaitseva taitaa olla sen verran voimakkaampi, että ottaa voiton. Kyllä, Milla Kasurinen toinen. Ja niin käy, että Anniina Walling jää tässä juoksussa jäännöspisteelle. Mennään hieman yli 2.11 loppuajan. Hyvää vauhtia matkalla pidettiin. Sitten nuorten miesten 800 metriä liikkeellä. Arturs Latsekains, Latvia. Nikke Vilmi, Suomi ja Sotkamo Jymy. Vitali Korbunov, Liettua. Ja Tapani Virtanen, Suomi ja Raahen Vesa. Ja Tapani Virtanen ryntää siellä takasuoralla kärkeen. Tapani Virtanen on tämän matkan juossut aikaa 1.54.28 ja on ennakkosuosikki voittajaksi. Virtanen oli viime kesänä 17-vuotiaiden Suomen mestaruuskilpailussa tällä samalla matkalla 4. Ja johtaa nyt komealla askeleella juoksua, kun kohta kierros on täyttymässä. Suomen toinen edustaja Nikke Vilmi oli 800 metrillä Suomen mestaruuskisoissa vuosi sitten 8. tässä ikäluokassa. Latvialaisista siinä on, tai Baltian maiden edustajista parhaiten sijoittuneena numero 109, Latsekains, Latvia. Mutta edelleenkin saa Tapani Virtanen rauhassa vetää ja muut odottavat kirivaiheen alkamista. Suomen ennätys tässä ikäluokassa tällä matkalla on Paunosen 1.51.2 ja nyt siellä on käymässä sillä tavalla, että Virtasen kova alkuvauhti kostautuu ja näin Latsekains on karkaamassa
koko joukolta. Siellä ryntää Nikke Vilmi kuitenkin perään, on tuollaisen 5-6 askeleen tuntumassa. Ja näin Tapani Virtasen alkuvauhti todella on ollut liian kovaa. Hän hyytyy täydellisesti, jää joukon viimeiseksi. Ja voittoon on ryntäämässä Lasse Kainz hieman yllättäen tässä juoksussa. Tulee, näkee ja voittaa. Vilmi on juoksun kakkonen, kolmantena Korbunov ja neljänneksi jää hyvin aloittanut, mutta liian kovaa aloittanut Virtanen. 1.57 päälle menee tässä juoksussa voittoaika. Naisten pituudessa Latvian Olga Savenkova onnistui 2 hypyssään, mutta se riitti kilpakumppaneille. Savenkovan voittotulos oli 5.70 mukavaan, mutta sallittuun myötätuuleen. Raimonda Remkuutte varmisti Baltian kaksoisvoiton. Suomen ja Ylöjärven ryhdin Irina Pekkola hyppäsi kilpailun kolmoseksi tuloksella 5.56. Tulos ei ole tilastokelpoinen liian kovan tuulen takia. Sallituissa oloissa Pekkola pääsi 5.48, mikä sekin on hänen ennätyksensä. Baltian kaksoisvoitto ja pisteet 8-3. Baltian ja Latvian lahjakas Janis Skrastins hyppää elämänsä hypyn heti kilpailun alkuun. Skrastins venyttää peräti 7.22 sallituissa tuulioloissa. Jatkokierroksilla Skrastins ei päässyt enää lähellekään avaushyppynsä mittaa. Länsi-Uudenmaan urheilijoiden Samir Abbasi paransi ennätystään parikymmentä senttiä. Abbasi pääsi parhaillaan 6.79 ja hän sijoittui toiseksi. Abbasi voitti vuosi sitten 15-vuotiaiden Suomen mestaruuden. Joni Rautanen sijoittui kolmanneksi, joten pisteet Baltian maille niukasti 6-5. Seuraavaksi vuorossa naisten 300 metrin aidat. Nelli Roosipuu, Viro, yksi suosikeista. Sitten Riikka Aro, Paimion urheilijat ja Suomi. Liigat Sauna, Latvia. Ja ulomalta radalta Vilma Raja, Suomi ja HKV. Naisten 300 metrin aidat matkalla. Nelli Roosipuu, Viro, Riikka Aro, Suomi ja Paimion urheilijat, Liigat Sauna, Latvia ja Vilma Raja, Suomi ja HKV. Etukäteen ajatellen erittäin tasainen kilpailu tulossa. Tilastoajat tältä kaudelta lupaavat sitä. Paras tilastoaika Nelli Roosipuulla 44.73, mutta muut ovat niin lähellä, jotta voimme odottaa erittäin tasaista kamppailua voitosta. Annika Kumlinilla Suomen ennätys 41.84 vuonna 1994, mutta siihen aikaan tuskin päästään. Nelli Roosipuu tulee sieltä johdossa ja näyttää ottavan tämän matkan voiton. Ja Baltian mailla on se selvä kaksoisjohto tällä hetkellä, mutta Vilma Raja taistelee vielä toisesta tilasta. Ei ehdi. Näin Baltian kaksoisvoitto. Voittaja Nelli Roosipuu. Naisten 300 metrin aidoissa kaikki juoksijat paransivat omaa ennätystään. Alle 18-vuotiaat miehet työntävät 5 kilon kuulaa. Suomen ja Pudasjärven urheilijoiden Joni Manninen oli kilpailijoista ainoa, joka ylitti 18 metriä. Mannisen paras työntö kantoi 18.16 ja hän oli kuulakilpailun ylivoimainen voittaja. Pasi Laaksonen työnsi ennätyksensä ja otti sentin turvin kolmostilan. Miesten 1500 metrin esteet meneillään ja alkamassa viimeinen kierros. Aki Nummela, Suomi ja HKV pitää vauhtia. Hän on saanut peräänsä Tomas Ryliskiksen Liettuasta ja Latvian Valeris Selnaroviksin. Sen sijaan toinen suomalaisedustaja Olli-Pekka Keronen Outokummun partiosta on jo pudonnut tästä 3 juoksijan ryhmästä selvästi taaksepäin. Ja nyt alkaa Tomas Ryliskis pistää lisää vauhtia juoksuun ja siirtyy kärkeen. Aki Nummela ja Olli-Pekka Keronen vetivät kilpailua alkukierrokset ja itse asiassa Nummela on tehnyt koko ajan rajusti töitä kärjessä
ja nyt se kostautuu, nimittäin sieltä on tulossa myöskin Chelnarovics hänen ohitseen. Näin näyttää siltä, että Baltian maat ottavat miesten 1500 metrin esteissä kaksoisvoiton. Lähestytään viimeistä kuivaistetta. Tomas Ryliskis kärjessä, hän selvittää sen hienosti, mutta sitten siellä Chelnarovics kaatuu ja nyt on Nummela mahdollisuus, mutta Chelnarovics pääsee nopeasti pystyyn ja ei taida Aki Nummela ehtiä häntä saavuttaa. Näin käy Nummela lopen uupuneena kolmantena maalissa. Voitto Baltiaan Tomas Ryliskis 4.19.61, Aki Nummela kolmas ja Olli-Pekka Keronen neljäs. Alle 18-vuotiaiden naisten moukari painaa 4 kiloa. Strömmer ja Pöyry ovat näyttäneet hyvää esimerkkiä moukarinaisille. Järvenpään Palon Niina Svedov on heittänyt tällä kaudella yli 50 metriä ja nyt menee 48-79. Sillä irtoaa kilpailussa kakkostila. Niina Svedov, Suomi. Heidi Mahlanen edustaa Tampereen urheilijat 38 seuraa. Mahlanen pyörähtelee parhaillaan 49-51 noin 3 metrin päähän kauden parhaastaan. Baltian maiden edustajat olivat kuitenkin niin paljon suomalaisia jäljessä, ettei näiden tarvinnut yltää parhaaseensa. Naisten moukarissa kaksoisvoitto Suomeen. Alle 18-vuotiaiden miesten moukari painaa 5 kiloa. Juha Kauppinen sijoittui viime kesänä alle 15-vuotiaiden SM-kisoissa toiseksi. Tällä kaudella Kauppisen moukari on lentänyt yli 66 metriä. Nyt menee parhaalla 61.01. Sekin riittää takaamaan kilpailun kakkostilan. Petäjäveden petäjäisten Mikko Järvinen isännöi moukarihäkissä ylivoimaiseen tapaan. Järvinen on heittänyt tällä kaudella jo yli 69 metriä. Tälläkään kertaa ei kuitenkaan se 70 metriä ylittynyt. Voittotulos 67-37. Järvinen ja Kauppinen tuovat Suomen odotetun kaksoisvoiton moukarissa. Meneillään naisten 1500 metriä, alkamassa viimeinen kierros. Jelena Stina, Latvia ja Baltian maat kärjessä ja aivan siinä hänen kannassaan Sanna Kaaria, Suomi ja Haminan Ponteva. Kaaria ahdistelee kovasti siinä Jelena Stinaa viimeisen kierroksen alussa. Toisen parivaljakon muodostavat siellä taustalla Natalia Kononenko, Baltian maat ja Viro sekä Stefani Meismaa, Suomi ja Viipurin urheilijat. Mutta tässä menee kärki, Jelena Stina, Sanna Kaaria. Kaaria ei ole kyllä antanut yhtään vielä periksi. Jelena Stina juoksee hyvin kauniilla askeleella ja yhtä kauniilla askeleella vastaa siinä takana Sanna Kaaria. Tiukka loppukiritaistelu varmasti tulossa, nimittäin uskon Sanna Kaarian hyökkäävän heti etusuoran auettua. Pari metriä siinä Jelena Stina on pystynyt ottamaan rakoa Sanna Kaariaan, joka ei taida sittenkään yltää ihan Stinan vauhtiin, joutuu antamaan hieman periksi ja Jelena Stina tulee hyvään aikaan. Hän parantaa yli 7 sekuntia ennätystään, Kaariakin yli 3 sekuntia ja täällä tulee Stefani Meismaa, joka jättää Kononenkon loppusuoralla. Meismaa parantaa 9 sekuntia ennätystään, eli todelliset ennätysten murskajaiset naisten 1500 metrillä. Ja pisteethän tässä menevät nyt sitten Baltian maihin 6-5, koska suomalaiset ottivat sijat 2 ja 3. Jelena Stina voittaja, Sanna Kaaria toinen,
Stefanie Meismaa 3. Miesten seipässä Suomen ja Kuopion sisuveikkojen Aki Salminen kävi tiukan taistelun voitosta Latvian Dimitris Romanovsin kanssa. Tässä tulee ratkaisu. Aki Salminen ylittää 4.40 ensimmäisellään. Tähän ei Romanov pystynyt enää vastaamaan. Suomen toinen edustaja Jussi Rumbin jäi ilman tulosta. Aki Salminen on hypännyt tällä kaudella parhaimmillaan 4.51. Siinä seipään tulokset. Sitten menemme mukaan miesten 1500 metrin viimeiselle kierrokselle. Juoksua vetää Nikolai Vedjohin, pienikokoinen virolaisjuoksija. Ja hän on pitänyt ihan hyvää tahtia tässä juoksussa yllä. Toinen baltiamainen edustaja on Reinis Rotsitis, latvialainen, ja hän on tyytynyt juoksemaan koko ajan tuolla ihan porukan hännillä. Suomalaiset tässä juoksussa Severi Mäkinen, numero 219, juoksee siellä toisena nyt. Hän tulee Hausjärven urheilijoista. Ja Jani Hurskainen, numero 204. Jani tulee Suolahden Urhosta. Siellä pientä tönimistäkin. Nyt Hurskainen parantelee asemiaan. Ja sieltä taustalta lähtee sitten Reinis Rotsitis kiivaaseen kiriin ja ohittaa koko ryhmän. Aivan tuollainen sprinterimäinen kiri hänellä, ja se tuntuu purevan koko muuhun joukkoon. Toisena edelleen Vedjohin, joka tässä juoksussa on tehnyt paljon töitä, mutta Rotsitis tulee ja voittaa tämän juoksun ylivoimaisesti. Kaksoisvoitto Baltiaan, nimittäin Vedjohin on kilpailussa toinen. Hurskainen juoksee kolmanneksi ja Mäkinen neljänneksi. Ajat eivät kovin kaksisiksi muodostu. 4.07.72 on voittoaika, mutta suomalaiset juoksevat molemmat kauden parhaansa. Naisten seipäässä viime kauden tämän ikäluokan Suomen mestari Liljendalin Annika Ek järjesti hyvän kilpailun. Ek ylitti toisellaan 3.65 ja sijoittui toiseksi. Koululaisten maailmanmestari, viime kauden 15-vuotiaiden Suomen mestari Niina Kenttä pudotteli kilpailun alkuvaiheessa usein, mutta kisan edetessä Kenttä alkoi päästä vireeseen. Tässä ylittyy 3.75. Mikkelin kilpaveljien Kenttä on hypännyt tällä kaudella 3.88, joten hän nostaa riman voiton varmistuttua 3.90. Vielä tällä kertaa se on liikaa. Suomen naisille selkeä kaksoisvoitto. Suomella 149. Pinna on eroa. No niin, Miina. Taisi tulla aika jännittävä kilpailu loppujen lopuksi. Takeltelit siellä alkukorkeuksissa. Joo, no tänään ei kyllä mennyt ollenkaan hyvin, ei nyt tostakaan ollut hyviä yrityksiä. Mutta siinä nyt tuli pari semmoista ihan kohtalaista hyppyä, niitä, mitä nyt siinä oli ylityksiä 70 ja 75. Eli mitä korkeammalle rima nousi, niin sitä helpommin meni yli. No, siinä on pakko ruveta hyppäämään yli. Olet voittanut koululaisten maailmanmestaruuden. Kerro vähän, missä se tapahtui ja millainen siellä oli tunnelma. No, se oli Ranskassa tuossa alkukesästä ja siellä oli kyllä ihan kiva tunnelma. Että siellä oli hyvä kisa ja siinä oli kiva, kun näki vastustajia pari päivää ennen ja sitten niinku rupesi tuntumaan siltä, että kyllä tässä pystyy niinku hyvin pärjäämään näille, että kun näki miten ne treenasi siellä ja näin. Antoi varmasti uskoa ja loi varmaan uusia tavoitteita. No joo, kyllä. Voitko vähän kertoa niistä? No, en mä tiedä, se oli oikeastaan siellä se, kun mä hyppäsin 3.85, niin se oli mun tämän kesän tavoitetulos. Että sen jälkeen nyt sitten on tietysti ollut yritys korkeammalle ja nyt mä hyppäsin tiistaina Raisiossa 3.88, että se oli vähän välillä hyppy silleen vähän sekaisin, että ei vaan mennyt korkeammalta. En mä tiedä, vähän niin kuin tänäänkin, että ei vaan mennyt. Naisten 3000 metrillä yksi on ylitse muiden. Viron ja Baltian maiden Kertti Lill juoksee 150 metriä muiden edellä. Tässä tulevat seuraavat Laura Skyttä ja Laima Serelyytte. He taistelevat kakkossijasta.
Marja-Leena Kurki on jäänyt heistäkin jo selvästi. Laura Skyttä oli viime vuonna 17-vuotiaiden Suomen mestaruuskilpailuissa 3. Baltian maiden edustajat juhlivat yleensä juoksuradalla ja varsinkin näillä pidemmillä matkoilla. Sen sijaan kenttälajit olivat suomalaisurheilijoiden hallussa pääsääntöisesti, etenkin heitot. Mutta juoksuissa on suomalaisilla selkeästi parannettavaa. Tämä maaottelu tuli erittäin tiukaksi juuri sen takia, että juoksuissa otettiin niin paljon takkiin. Kertti Lill juoksee kohtalaista vauhtia. Hänen ennätyksensä on 10.23.12 ja välillä näytti siltä, että Lill pystyisi uuden oman ennätyksensä juoksemaan, mutta aivan pari viimeistä kierrosta eivät enää ole menneet helteisessä säässä kovin hyvin. Näin ollen Lillin aika painuu kyllä päälle tuon oman ennätyksen 10.23.12. Lill päätyy 10, 26, 89 ja sitten käydään kovaa kiritaistelua kakkostilasta. Ja Laura Skyttä, Suomi ja Liedon Parma ottaa kakkostilan ennen Laima Serelyytteä Liettua. Marja-Leena Kurki jää armotta tässä kilpailussa viimeiseksi. Kertti Lillin voittoaika siis 10.26.89 ja pisteet Baltiaan 7-4. Baltian ja Latvian Olga Samenkova hyppää maaottelun kaksoisvoittajaksi. Samenkova voitti jo pituuden ja voittaa myös kolmiloikan tuloksella 12.55. Laura Leppänen on 3. omalla ennätyksellään 12.28. Laura Valonen jäi ilman tulosta. Seuraavaksi naisten 200 metrin juoksu. Täällä jo 100 metriä ja pikaviestin voittajana maaliin tuonut Lina Gricicaite. Liettua on tietysti tämänkin juoksun suosikki ja hän tulee sieltä sisältä erittäin hyvin, mutta Sari Keskitalo antaa loistavan vastuksen. Aivan ritarina tullaan sieltä kohti maalia. Gricicaite hieman edellä, mutta sitten tulee Keskitalo. Kumpi voittaa? Keskitalo tällä hetkellä edellä ja Sari Keskitalo tulee ja ottaa voiton. Gricicaite toinen ja 3. Charski, Marika Salmi 4. aika. 24.75. Se on epävirallinen loppuaika. Ja tulta etusuoralla plus 0,7 metriä sekunnissa. Miesten 200 metriä ennakkosuosikki Jonathan Åstrand juossut tällä kaudella 22.24. Riku Avikainen käsiajalla 22.8. Jonathan Åstrand, suomalaisen pikajuoksun suuri lupaus, juoksi hiljattain 300 metrin Suomen ennätyksen 34.40 ja tulee siellä kaarteesta johtoasemassa. Johtaa vielä kilpailua, hänen vierellään tulee kuitenkin 100 metriä täällä voittanut Sandy Sabejevs, mutta Åstrand taitaa voittaa tämän kilpailun. Kyllä voittaa, Sabejevs on toinen ja kolmanneksi Riku Avikainen. Voittoaika 21.84 epävirallisesti ja sehän olisi komea Åstrandin uusi ennätys. Hur är det möjligt att du förbättrade din rekord så mycket? No, jag har nu varit så bra form nu senaste veckorna så det är väl något som har gjort att bara känns bättre och bättre. De säger att du har inte tränat så mycket ännu. Stämmer det? Ja, nog tränar jag nog, men inte kanske lika mycket som andra i samma åldersklass. Vilket slags ändamål har du under denna säsong? Ja, så här större tävlingar tar nya rekord bara. Och FN-medaljer såklart. Alle 18-vuotiaiden naisten kiekkokilpailu heitetään kilon kiekolla, siis naisten välineellä. Liljendalin Katerine Buuman oli hyvässä vireessä. Ennätys parani lähes 2 metriä. Voittotulos 43.20. Anni Nordström varmisti Suomen kaksoisvoiton. Miehet heittävät 1,5 kiloista kiekkoa. Jarkko Takaluoma, Lapuan Virkiän heittäjä,
hallitsi kilpailua. Hän heitti ennätyksensä tuntumaan 55-15. Eroa seuraavaan tuli yli 2 metriä. Joni Peuraniemi oli 3. omalla ennätyksellään. Naisten 100 metrin aidat. Suomalaiset ennakkosuosikkeja Elisa Hakamäki, rata 3 ja Maiju Björkholm, rata 5. Hyvin tasainen on lähtö. Suomalaisten tilastojat ovat hieman Baltian maiden edustajia paremmat, joten tässä saattaisi olla kaksoisvoittokin tulossa. Ja kyllähän sieltä Hakamäki tulee myöskin Björkholm. Ja Björkholm taitaa ottaa ja voittaa tämän kyllä. Hakamäki toinen suomalaisille kaksoisvoitto. Björkholmin voittoaika, epävirallinen sellainen, 14.21. Siis kaksoisvoitto Suomeen. Miesten 100 metrin aidat. Hannu Hämäläinen lähtee radalta 4 ja toinen suomalaisedustaja Jyri Lindén radalta 6. Sieltä saa erittäin hyvän lähdön. Hannu Hämäläinen johtaa alussa, mutta sitten tulee jo pituuden. Täällä voittanut Krastins. Hämäläinen, Krastins aivan tasoissa. Nyt Hämäläinen edellä ja Hämäläinen tulee ja voittaa tämän kilpailun. Toinen suomalaisjuoksija Jyri Lindén jää viimeiseksi. Hämäläisen voittoaika 13.18 täällä ilmoitetaan ja sehän olisi miehen uusi ennätys. Miesten kolmiloikka oli maaottelun ratkaisun kannalta avainkilpailu. Peräseinöjen toiveen Ville Mylläri hyppäsi oman ennätyksensä 14.66 ja sijoittui toiseksi. Lauttakylän lujan Petteri Laks lähti kisaan ennakkosuosikkina ja hyvin hän kesti paineen. Laks voittaa kolmiloikan tuloksella 14.74. Suomalaisille tärkeä kaksoisvoitto maaottelun ratkaisuhetkillä. Miesten 3000 metriä on ollut mielenkiintoinen tasainen kilpailu. Ollaan jo viimeisellä kierroksella takasuoralla ja nyt alkaa tapahtua. Sieltä on nousemassa Armas Stuopelis, Liettuan juoksija koko ryhmän ohi. Tähän asti vauhtia on pitänyt Viktor Slesarjonoks, joka on Latviasta tullut tähän maaotteluun. Ja Slesarjonoks siinä nyt kiihdyttää sitten ja Stuopelis joutuu antamaan periksi. Suomalaista tällä hetkellä parhaissa asemissa Henri Manninen. Hän tulee Kangasniemen Kalskeesta ja kolmantena juoksee Lauri Tonteri, Hartolan Voima. Manninen haastaa vielä Slesarjonoksin loppusuoralla, mutta ei taida mahtaa mitään. Kyllä sieltä tulee latvialainen voittoon. Manninen toinen, Tonteri kirkkaasti 3. ja väsynyt Stuopelis jätetään juoksussa viimeiseksi. Pisteet menevät 6-5 Baltian maille. Meneillään naisten 1500 metrin estejuoksu ja tässä ovat sijoitukset aika lailla selvinneet. Suomen Janika Mäkelä vetää joukkoa. Hän tulee Forssan Salamista. Toisena juoksee Dace Olina, Latvia. Kolmantena Tanja Jatsenko, Viro. Ja neljäntenä Pia Taari, Suomi ja Haminan Ponteva. Janika Mäkelä on ainoa suomalainen täällä, joka yli 400 metrin juoksumatkalla tulee ottamaan voiton. Se hieman kuvastaa meidän tilannettamme näillä keskipitkillä ja pitkillä juoksumatkoilla. Siellä ei oikein sellaista juoksuvoimaa ole. Mäkelä lähestyy viimeistä vesihautaa. Suomen ennätys tällä matkalla on viime kesältä. Silloin Mari Mikkola juoksi matkan aikaan 5.02.77. Siihen aikaan ei enää ole mahdollisuuksia, mutta Janika Mäkelä juoksee mitä todennäköisimmin oman ennätyksensä ja ottaa arvokkaan maaotteluvoiton.
Dace Olina on kilpailun kakkonen, Tanja Jatsenko kolmas ja Pia Taari jää jäännöspisteelle. Ja näin sieltä tulee maaliin kilpailuvoittaja Janika Mäkelä ja uusi oma ennätys on tosiasia. Toisena Dace Olina, kolmantena Jatsenko ja Taari neljäntenä. Ja Taarikin juoksee niin hyvin, että tekee oman ennätyksensä tässä juoksussa. Ja sehän on hieno asia, jos maaottelussa pystyy ennätystään parantamaan. Pisteet tulevat Suomelle 6-5. Seuraavaksi siirrymme miesten 4x100 metrin pikaviestin pariin. Janne Pasanen ja Mihkel Läänelait liikkeellä. Läänelait juoksee hieman ehkä Pasasta karkuun. Tullaan ensimmäisen vaihtoon. Baltia vaihtaa hyvin, Suomi vaihtaa hyvin. Ja Suomen toisella osuudella Rami Jokinen, joka ottaa selvästi Talisa Raakia kiinni, on jo melkein tavoittanut tämän. Tullaan toiseen vaihtoon. Vaihdot ovat tässä erittäin tärkeitä. Suomi onnistuu vaihdossa paremmin. Juratan Ostrand juoksee Suomen osuutta. Juratan suuri juoksija lahjakkuus. Vitalis Simans Baltian osuutta ja Suomen ankkurina pääsee sieltä Riku Avikainen tulemaan komeasti johtoasemassa. Ja Suomi tämän voittaa. Baltia jää toiseksi. Avikainen juoksee todella hyvin. 42-27 on epävirallinen voittoaika. Suomi voittaa lopulta koko tämän nuorten maaottelun pistein 215-207, joten Suomen voittoputki Baltiamaihin nähden sai jatkoa. TV2 urheiluilta jatkuu seuraavaksi Kuninkuussa raveilla. Me toivotamme mielenkiintoista loppuiltaa.